Kuusu pysäyttää. Larsen eteenpäin. Sitten Immonen liukuu hyökkäysalueelle. Piitulainen ja Olsson mukana. Anton Olssonilla tänään neljäs ottelu. Ja jukkuri paidassa on onnistunut jo avausmaalin tekemään tähän kauteen. 20-vuotias Olsson tuli Skellefteåsta. Laina sopimuksella tuo sopimus kestää joulukuun 10. päivään asti. Jukurit antaa painetta, saa riiston aikaiseksi. Kiekko maalin eteen, Piitulainen Rystylän ei onnistu. Immonen ensimmäinen rangaistus on tulossa, se on tulossa Kalpalle. Immosen kääntö, meneekö se jopa? Oma maali kyllä menee, ei voi olla totta. Ei voi olla totta. Kalpa tuulettaa 1-0 osumaa, Jarkko Immonen pelaa. Pelaa kohti viivaa ja kiekko lipuu tyhjään rysään. Tällainen nähtiin viime kaudella Porissa ja nyt se nähdään sitten Mikkelissä. Tässä Immosen syöttö. Ja sinne yrittää Ruusu vielä ehtiä ja tolpan kautta kiekko maaliin. Onpahan alku. Siinä saadaan illan erikoinen heti kättelyssä ja voi sanoa, että jopa kauden erikoinen. 3.38 on pelattu ja Kalpalle tilanteesta rangaistus. Ja 0-1 maali. Se oli...